Tasku on opiskelijan oma viestintäsovellus, joka tuo opiskelijoiden äänen kuuluviin ja vahvistaa oppilaitoksen digitaalista kulttuuria. Viestintä taskussa on sujuvaa ja turvallista. Etusivulta löytyvät keskeiset toiminnot, poissaoloilmoitus, tapaamisen varaaminen, kehitysehdotukset ja nimettömät huoli-ilmoitukset. Opiskelijat ovat olleet mukana alusta asti, he valitsivat nimen ja sloganin Tasku pitää viestinnän liikkeessä. Käyttöohjesivulta löytyvät selkeät ohjeet Taskun toiminnasta sekä yhteystiedot tekniseen tukeen ongelmatilanteita varten. Sivun lopussa on Taskun tarina, joka avaa sovelluksen taustan ja kehityspolun. Taskussa poissaolon ilmoittaminen käy helposti lomakkeella. Viesti lähtee automaattisesti Outlookin kautta opettajalle ja sihteerille. Opettajan nimi valitaan alasvetovalikosta, jolloin sähköpostiosoite täyttyy automaattisesti. Viestin otsikko on valmiiksi määritelty poissaoloilmoitus. Jos viestikenttä on tyhjä, sovellus ilmoittaa puuttuvasta tiedosta eikä lähetä viestiä. Viestikenttään kirjoitetaan poissaoloaika ja syy. Kun lähetä viesti, painiketta napautetaan, näkyy vahvistus onnistuneesta lähetyksestä. Tapaamispyynnöllä opiskelija voi ehdottaa aikaa keskustelulle opettajan kanssa. Viesti lähtee automaattisesti Outlookin kautta. Opettajan nimi valitaan alasvetovalikosta, jolloin sähköpostiosoite täyttyy automaattisesti. Viestin otsikko on valmiiksi määritelty tapaamisvaraus. Kalenterista valitaan sopiva arkipäivä. Jos viestikenttä on tyhjä, sovellus ilmoittaa puuttuvasta tiedosta eikä lähetä viestiä. Viestikenttään kirjoitetaan lyhyesti keskustelun aihe. Kun lähetä tapaamispyyntö, painiketta napautetaan, näkyy vahvistus onnistuneesta lähetyksestä. Ideoi ja vaikuta sivulla opiskelijat voivat jakaa ajatuksiaan ja kehitysehdotuksia oppilaitoksen toiminnan parantamiseksi. Tavoitteena on edistää avoimuutta, vahvistaa yhteisöllisyyttä ja kannustaa aktiiviseen vaikuttamiseen. Palaute ohjautuu automaattisesti Teams-kanavalle Ideoi ja vaikuta, ja viesti alkaa vakio-alkutekstillä uusi kehitysehdotus taskusovelluksesta. Lähetyksen jälkeen sovellus näyttää kiitosviestin ja tallentaa tiedot dataverse-tauluun. Äänestystoiminto ei ole vielä käytössä MVP-versiossa, mutta jatkokehityksessä se voidaan toteuttaa esimerkiksi Teamsin reaktioilla tai erillisellä äänestyskomponentilla. Lisäksi suunnitteilla on ominaisuus, jossa käyttäjä voi valita, lähettääkö ehdotuksen nimellä vai anonyymisti. Huolen voi jakaa luottamuksellisesti taskuun upotetun Microsoft Forms-lomakkeen kautta. Lomakkeessa on 4 kysymystä, jotka auttavat kuvaamaan huolen selkeästi ja johdonmukaisesti. Henkilötietoja ei tallenneta, eikä lomake kerää tunnistetietoja. Ilmoitukset toimitetaan automaattisesti Outlookin kautta henkilöstöhallinnon sähköpostiin. Mitä uutta sivulta löytyy ajankohtaiset tiedotteet, muistutukset ja tapahtumakutsut. Tasku kulkee mukana arjessa ja toimii silloin, kun sitä tarvitaan. Taskussa viestintä pysyy liikkeessä.